Tämä rentoutusharjoitus sisältää kehonhuolto-osuuksia, jotka auttavat rentouttamaan mielen lisäksi myös kehoa. Voit ottaa pään alle tyynyn ja varata viereesi hieman tilaa. Voit myös varata toisen tyynyn viereen, jolla voit kohentaa tarvittaessa asentoasi. Käy selin makuulle. Jätä jalkapohjat lattiaa vasten ja laske kädet rennosti vartalon vierelle. Kun löydät hyvän asennon, vie ensin ajatus omaan hengitykseen. Anna hengityksen virrata juuri niin kuin se nyt virtaa ja pidä ajatus rennosti vatsalla. Tunnustelet mielessä, kuinka vatsa kohoaa ja laskee hengityksen rytmissä. Hengitä nyt hieman tavallista syvemmin sisään ja hieman tavallista pidemmin ulos. Kun hengität ulos, anna kehon hiljalleen pehmentyä alustan kannateltavaksi. Voit hengittää vielä kerran hieman tavallista syvemmin sisään ja hieman tavallista pidemmin ulos. Anna sitten hengityksen hieman keventyä ja anna hengityksen jäädä automaattiseksi. Voit laittaa silmät kiinni ja tunnustella mielessä kasvoja. Vie ensin ajatus otsalle. Anna otsan levitä rennoksi. Jos otsan rentouttaminen tuntuu hankalalta, voit pehmeästi sivellä otsaa keskeltä kohti ohimoita. Anna silmäluomien olla vain pehmeästi vastakkain. Ja rentouta poskipäät. Jos poskipäiden rentouttaminen tuntuu hankalalta, voit pehmeästi sivellä poskipäitä nenän pielistä kohti ohimoita. Anna samalla huulten olla vain pehmeästi vastakkain. Ja anna myös leuan rentoutua. Jos leuan rentouttaminen tuntuu hankalalta, voit sivellä leukaa pehmein vedoin keskeltä kohti korvia. Jos sivelit leukaa, vapauta nyt kädet vartalon vierelle. Lähde sitten pehmeästi kallistelemaan päätä puolelta toiselle. Anna hengityksen virrata juuri niin kuin se nyt virtaa. Kallistele päätä rennosti. Anna samalla hartioiden rentoutua
ja yläselän levitä rennosti alustaan. Jätä pää hetkeksi toiselle puolelle kallelleen. Jos löydät jonkun kohdan, joka venyy, voit jäädä siihen. Hengitä nyt hieman tavallista syvemmin sisään ja sitten hieman tavallista pidemmin ulos. Pehmennä hartiat ulos hengityksellä. Kallista nyt pää toiselle puolelle. Jätä sinne. Jos löydät jonkun kohdan, joka venyy, voit jättää pään siihen asentoon. Hengitä jälleen hieman syvemmin sisään ja hieman pidemmin ulos. Kun hengität ulos, pehmennä hartiat ja anna yläselän levitä rentona alustaa vasten. Pidä kasvot rentoina. Anna alustan kannatella kehoa. Pidä ajatus lempeästi vain omassa kehossa ja hengityksessä. Tuo pää keskelle ja anna hiuspohjan rentoutua. Kädet ovat rennosti vartalon vierellä, voit levittää hieman niiden asentoa. Jalkapohjat ovat lattiaa vasten. Lähde nyt kallistelemaan jalkoja pehmeästi puolelta toiselle. Anna alaselän kiertyä rennosti kallisteluiden mukana. Pidä hartiat rentoina. Ja anna hengityksen virrata juuri niin kuin se nyt virtaa. Jätä jalat toiselle puolelle kallelleen. Jos vieressäsi on tyyny, voit viedä sen alemman polven alle. Jalat ovat nyt kallellaan toiseen suuntaan. Anna alaselän rentoutua ja kallista kasvot poispäin jaloista. Hengitä jälleen hieman syvemmin sisään ja kun hengität hieman tavallista pidemmin ulos, anna koko kehon rentoutua ja rentouta erityisesti alaselkää. Hengitä vielä kerran hieman tavallista syvemmin sisään ja hieman tavallista pidemmin ulos. Tuo sitten jalat keskelle, samoin kasvot. Kallista jalat toiselle puolelle. Voit jälleen viedä tyynyn alemman polven alle. Kallista sitten kasvot poispäin jaloista. Kun löydät hyvän asennon, hengitä hieman tavallista pidempiä sisäänhengityksiä ja hieman tavallista pidempiä uloshengityksiä ja anna kehon laskeutua kiertoon. Rentoutat alaselän
hartialinjan, yläselän, niskan. Anna käsien levätä rentona alustassa. Pidä kasvot rentoina ja hengitä vielä kerran hieman syvemmin sisään ja hieman pidemmin ulos. Tuo sitten jalat ja kasvot keskelle ja ota jalat koukussa mahan päälle. Voit ottaa polvien edestä kiinni. Anna alaselän pyöristyä. Anna koko kehon pysyä rentona. Kädet ovat polvien edessä. Hengitä sisään. Ja kun hengität ulos, vedä polvia pehmeästi kohti rintaa. Vapauta sisään hengityksellä, ja kun hengität ulos, vedä polvia pehmeästi kohti rintaa. Tee vielä muutama pehmeä veto ulos hengityksellä. Ja vapauta sitten jalkapohjat alustaa vasten ja vie kädet rennosti vartalon vierelle. Vie nyt ajatus vatsalle ja omaan hengitykseen. Tunnustele mielessä sitä, kuinka vatsa kohoaa, kun hengität sisään, ja laskee, kun hengität ulos. Hengitys hengitykseltä tunnet, kuinka keho rentoutuu. Kädet lepäävät rennosti alustassa. Pää lepää rentona alustaa vasten. Kasvot ovat rennot. Nyt saat vain olla. Voit nyt liikutella hieman sormia ja varpaita. Ehkä kallistella päätä pehmeästi puolelta toiselle. Voit avata silmät. Kaikki on hyvin. Anna rennon olon jäädä kehoon ja mieleen.